Ihana kesäpäivämme Lepolan talossa lähestyy. Siellä voit levätä ja virkistyä. Ja päivän aikana saat myös lisää innostusta, jonka voimalla taas sitten jaksaa. Sytytetään sitä hengen tulta lisää, josta Jeesus puhui. Täältä sitä saat, kun tulet. Tulevana keskiviikkona iloitaan yhdessä, saadaan kutsut voimalliseksi ja armolahjat palaviksi. Siinä jo sitä, mitä tulella tarkoitetaan. Lähdet eteenpäin varustettuna ja lähetettynä. Hengen tuli leviää. Saadaan ilmestystä Herralta. Tule mukaan toimintaan, jossa koko ajan tapahtuu. Seuraavaksi aloitamme näiden aikojen tulikurssin evankelistoille. Samalla saat ryhmänvetäjän oikeudet. Perusteet saat pikakurssilla jo syyskuun aikana. Kesäpäivänä on mukava syödä myös herkullisesti ja kuulet Lepolan talon esittelyn. Majoitustilatkin ovat nyt valmiit. Ja illalla sitten yhdessä vielä iltatulillakin vietetään aikaa. Tervetuloa päivään milloin vaan.